Terve! Tällä videolla näytän teille, miten tämmöisessä raivossahan kulmavaihteessa vaihtaa laakerit. Ruvetaanpa kahtoon. No niin, ruvetaanpas homma. Tämä on tosiaankin 460 stiilistä vanhemman mallin kulmavaihe. Uudemmissahan on jo rasvausmahdollisuus. Tosi pahasti laakerit rohissee tässä käytön aikana. Minun mielestä kannattaa kyllä vaihtaa laakeri. 20 saa postikulunne jo hyvät laakerit. Uusi tämmönen on jossain 200 euron hujakoilla, niin kyllä siitä nyt jonkunlainen tuntipalkka jää. Eikä näissä yleensä muuta vikkaa ole kuin laakeri. Ruvettaanpa purkkaan, niin katsotaan mitä tämä on syö. Tuossa on tommonen pidätinruuvi, se on 3 milli kuusiokannalla, niin se on ollut ruuvilukitteella kiinni, niin se on syytä vähän lämmittää siellä. Muuten muljaa tuo kanta sitä. Tuo riittänee. Kyllä se lähti. Onpa tuossa. Joo. Tämäkin jouttaa tästä pois. Sitten otetaan vielä tuosta tuo kumi, niin ei polteta sitä kun joutuu lämmittää. Noin, ja sitten pitäisi saada tämä käyttöakselin puolellinen laakeripaketti ulos. Nyt se sieltä pääsee tulemaan, kun otettiin tuo pidätinruuvi pois, mutta kun ei mulla ole tähän oikeita ulosvetäjiä, niin täytyy antaa lämpöä tuohon kaulalle, niin kyllä se sieltä lähtee, kun tuohon lankkuun kopistaa. Näpäs vähän lämmitää. Eihän tämä ollut lujas. Siinäpä se olisi tuo käyttöakselin puolellinen laakeripaketti. Joo, sitten olisi vielä tämä teräakselin puoli. Ei ole ulosvetäjiä, niin täytyy säveltää. Laitetaan tommoset ruuvit tuohon. Äkkiäpä se lämpäsi, kun polttaa kintaan läpi. Nuo tonne pohjaan ja sitten löytyi tommonen sopiva rikka aluslaatta, niin pannaan se tuohon päälle.
Tämä terän kiinnitysmutteri passaa tähän sopivasti. Kokeillaanpa lähteekö se tällä. Tämäköhän pikkusen vielä lämmittää. Teetäänpäs noilla pihteillä kiinni tuosta. Kyllä tämä minun patentti näyttäisi toimivan. Ihan kohta lähtee. No. Siinäpä se on tämä teräakselin puoli. Tuosta jää se pikku laakeri tuonne runkkoon vielä. Se on tähän niin väliä aina, että se ei tuu mukana. Vaan kyllä se sitä tulee, kun vähän lämmättää ja kopistaa tuohon lankkaan. Katsotaanpa lähteekö. Otetaan nämä ruuvit tästä pois. Tämähän oli aivan toimiva konsti. Tuonne jää tuo pikkulaakeri. Ei se varmaan sitä lähde ennen kuin lämmittää. Okei. Tuossa se tuli siihen. Siinä se on koko hela hoitanut. Nyt on tyhjä tämä runko. No niin, siinäpä se on purettuna nyt. Rungossa ei ole mitään ihmeellistä. Tässä ei ole mitään kulua. Tämä on tämä teräakselin puolellinen laakeri. Ja tässä on tämä pikkulaakeri, mikä on tuolla ylimpänä. Tämä se yleensä on huonommassa kunnossa. Ei tämäkään hajalla vielä ole, vaikka näkyy olevan tuommoisella muovisella kuulanpitimellä. No, tämä on vähän huonolla voitelulla, kun se tulee tuohon ja sinne ei oikein pääse. Mutta kun tuosta välistä vähän pääsee kulmaa vaan herras, vaan menneepä minkä mennä.
Se on huonommalla voitellut. Nää yhteen jätin nuo suojat paikalleen. Ei ole vielä kokemuksia, että kestääkö se sillä tavalla paremmin, kun senpä aika näyttää. Otetaanpa tästä tuo laakeri pois nyt. Ei nämä kyllä ruukka kovin lujassa ole. Olisi varmaan parempiakin työkaluja, vaan ei nyt satu ole. Mennäänpä täällä. Eipä tuo lujassa. Täällä on tämmönen aluslevy sitten, mikä pitää muistaa laittaa takaisin. Pannaan se heti tuonne, niin ei jää. Sokahtelin sen verran, että ei näissä hammaspyörissä ole mitään vikkaa. Laakerit kun laitetaan, niin eiköhän tällä taas raivoille satoja hehtaaria. Se on siinä ja vanha laakeri laitetaan syrjään. Ja sitten on tämä käyttöakselin puolinen. Tässä on Seekerin rengas, lukitusrengas, niin tämä pitää ottaa pois. Tämmönen, ei lentänyt hukkaan. Ja. Mennään tuo ulosvetäjän ruuvi tonne sisään, niin pannaan tuohon tommonen ruuvipää. Ja nämä ei ole edes lujaa. Ei tarvi edes auvaita. Jaa, olipa helpolla nuo. Täällä on tämmönen väliholokki, se pitää sitten muistaa laittaa takaisin. Syrjiin, ettei sekoiteta uusien kanssa. Tässä on pieni teoreettinen mahdollisuus rasvata tätä, jos laittaa tänne teräakselin puolipäähän tuonne rasvaa, niin se teräakseli työntää eellä sitä ja täällä on reijät, mistä se pääsee kyllä tuonne kulmavaihteen puolelle. Mutta taitaa olla niin kuin ei siltä pääse ilma pois, mutta ei sinne kyllä kovin helpolla mene rasvaa. Mutta mahdollista on laittaa tuolla tavalla. Joo, pannaanpas ne uudet laakerit. Mikähän tämä oli? Tämä on tuo pienin laakeri tänne teräakselin päälle. Tämä on 6000 numeroltaan. Ja minä nyt otan nuo suojat tästä pois, kun ei niitä kerta ole alkuperäisessäkään. Kestää.
minkä kestää. Se laitetaan sinne ja tämä on 6202 numerolta ja se tulee tähän teräakselille. Tässä ei ole mitään ihmeellistä. Mä otan tuon lampun. No joo, laitetaanpas tuo laakeri siihen paikoilleen. Piti tehdä tuommoisesta 14 millin nylokkimutterista. Vingulla pyyhkäsin kierteet tuolta, niin passaa tuohon niinku nyrkkisiliin. Ei säreitä tota laakeria ja tuolla vielä kopistetaan tuosta. No ei. Se on perillä. Se on valmis ja tuo laitetaan tuonne valmiiksi noin. Sitten on tämä käyttöakselin puolelle. Toinen ja nämä menee melkein painamalla, vai ei ai? Tähän passaa tommonen 13 millin pitkä hylsy. Noin, ja sitten piti muistaa tämä ja mäpä vähän tonne turrata rasvaa, kun eihän ne aivan tiiviitä nuo peltisuojatutkaan on, niin onpahan tuolla välissäkin jotakin. Mä oon tätä Oregoni kulumavaiherasvaa käyttänyt. Sen verran pitää jäädä löysälle, että tämä tässä liikkuu, niin saa tuonne paikalle. Sitten pitää muistaa tämä lukitusrengas. Yleensä se lentää hukkaan, vai jospa se nyt pysyisi. Noin. Kannattaa aina varmistaa, että se on kunnolla tuolla urassa. Siinäpä se olisi muuta kuin läjään laittamista vain. Joo, ei siinä. Tuota ei tarvita.
on annettava taas lämpöä aika reippaasti. Tämä kannattaa nyt lämmittää kunnolla tämä, että se menee kerralla tuo teräakselipaketti tänne. Tämä on sitten hankala, jos se jää puoliväliin. Kohan tuo menis, katsotaanpa. Katsotaanpa. Kyllä, se meni siinä. Se on siellä ja alkaa antaa jähtyä, että se istuu tuohon paikalle. Kyllä se sinne taisi jo jämähtää. Sitten pitäisi saada vielä tämä käyttöakselin puolelle paketti tuonne perille, voi laitetaanpa sitä ennen rasvaa, ettei une kuumaksi. Mulla on tämmöisessä ruutassa, mitä tässä on, 15 milliä suurin piirtein. No. Vähän vajaa 15 milliä näkyy olevan. Tällä on nätti panna tuonne kulmavaihteeseen rasva, kun lykätään se tuohon nuihin. Painetaan siitä. Noin. Se meni sinne. Liikkaakas ne ei kannata laittaa. On siellä ainakin riittävästi. Liikarasva aiheuttaa vain lämpenemistä. Menee rasvakin huonolaatuiseksi. Kyllä tämä nyt jo varmaan tässä pysyy tämä. Minäpäs lämmitän tuosta kaulalta vähän. Niin saahan tuon. Ei tätä kyllä hyvin paljon tarvitse lämmittää. Näpit tässä pallolla. Sitten tiputetaan tämä tänne. Noin se meni melkein tätä.
melkein perille. Tämmöisellä sopivalla ylsällä vähän kolistetaan. Nyt on perillä. Kuulee äänestä. Siinä pitää ihan aavistus olla. Ihan olematon klappi siinä pitää olla. Ei ala ahistaa. Hammasrattaat sitten kun se lämpiää käytön aikana. Aika kuumaksihan se menee käytön aikanakin. No eipä siinä. Voidaan panna tuo pidätinruuvi tuohon takaisin ja siihen laitetaan vähän ruuvilukit. Laitetaan sinistä, niin eiköpähän se sillä pysy, niin saa sen aukikin joskus. Noin, ja sitten laitetaan tuo kumi tuohon takaisin. Se on kai tarkoitus pitää se teränlukitustappi siinä paikalla, että se tipahda siitä. Sitten tämä vielä tuohon. Ja siinä katse. Ei ollut tuon kummempi homma. Kannattaa vähän uhrata aikaa ja 15-20 € laakereihin. Ei ollut vaikea. Semmoinen. Tämä oli tämmönen ropausvideo. Kiitos katselusta ja se on moro.